Okei, eli täällä ollaan kisapaikalla. Kisat venyy ja paukkuu hiukan, että lavalle päästään varmaan melkein pari tuntia myöhemmin, mitä luultiin, mutta se ei sinänsä vaikuta millään tavalla suunnitelmiin. Suunnitelmat on ihan samat. Kun päästään lavalle, niin lyödään show pystyyn ja taistellaan loppuun asti ja otetaan se, mikä meille kuuluu. Katsotaan, mitä tänään meille kuuluu, sen näkee myöhemmin, mutta mitä ne ei anneta ilmaiseksi muille ja loppuun asti vedetään täysillä ja nauttien. Odottelu jatkuu ja toivottavasti se palkitaan parhaalla mahdollisella tavalla.